Hyvää iltapäivää TV-uutisista. Turkin armeija on hyökännyt Kurdisissa vastaan Irakin pohjoisosassa. Turkin joukot ovat tunkeutuneet 10 kilometriä Irakin puolelle. TV-lähteen mukaan hyökkäykseen osallistuu 10 000 sotilasta. Operaatiossa on mukana myös Turkin ilmavoimat. Yhdysvaltain asevoimat sanoo lausunnossaan, että Turkilla on oikeus toimia kurdien PKK-sissejä vastaan. Turkki on viime syksystä lähtien kiristänyt otettaan Kurdisissa ja kohtaan. Sissit ovat surmanneet rajaseudulla satoja Turkin armeijan sotilaita. Irakissa vaikutusvaltainen shia-johtaja jatkaa tulitaukoaan amerikkalaisten kanssa. Muqtada al-Sadrin johtama Mahdin armeija ei ole taistellut puoleen vuoteen Yhdysvaltain eikä Irakin hallituksen joukkojen kanssa. Perjantaina shialaisten moskeijoissa luettiin al-Sadrin kirje, jossa tulitaukoa jatketaan vielä toiset puoli vuotta. Yhdysvaltain sotilasjohto arvioi, että tulitauon ansiosta Irakin väkivalta on viime kuukausina selvästi vähentynyt. Euroopan unioni vaatii Serbiaa suojaamaan ulkomaisia lähetystöjä kaikin keinoin. Jos hyökkäykset lähetystöjä vastaan jatkuvat, ne haittaavat EUn mukaan Serbian ja unionin välisiä suhteita. Kosovon itsenäisyyttä vastustavat mellakoitsijat sytyttivät illalla Yhdysvaltain suurlähetystössä tulipalon. Palon jälkeen rakennuksesta löytyi tunnistamaton ruumis. Serbian hallitus on tuominnut iskut. Armeniassa viranomaiset odottavat mielenosoituksen jatkuvan maan pääkaupungissa Jerevanissa. Tuhannet opposition kannattajat ovat protestoineet jo 2 päivää tiistaisten presidentinvaalien tulosta vastaan. Oppositio syyttää vaaleja vilpillisiksi ja vaatii uusien vaalien järjestämistä. Vaaliviranomaisten mukaan pääministeri Serge Sarkisyan sai ensimmäisellä kierroksella yli puolet äänistä ja voitti presidentinvaalit. Ja kotimaasta. Teollisuuden komennusmiehet ovat tänään lakossa. Telakoilla Turussa, Porissa, Raumalla ja Helsingissä lakossa on yli 1000 työntekijää. Lisäksi lakko koskee satoja yrityksiä ympäri maata. Kaikkiaan lakkoihin osallistuu jopa 2500 komennusmiestä. He vastustavat edelleen verottajan näkemystä, jonka mukaan matka- ja kulukorvaukset ovat ansiotuloa. Komennusmiesten luottamushenkilöt päättävät jatkotoimista maanantaina. Suojelupoliisi on alkanut kouluttaa suuryrityksiä vakoilun ehkäisemiseksi. Supon selvityksen mukaan 500 suomalaisesta suuryrityksestä joka 10 on vakoiltu. Noin 100 yritystä epäili joutuneensa urkinnan kohteeksi. Yritykset ovat erikoistuneet muun muassa mobiiliteknologiaan ja biotutkimukseen. Vakoilijat ovat usein opiskelijoita, konsultteja tai diplomaatteja. Uusiutuvan energian kasvavat maailmanmarkkinat kiinnostavat yrityksiä yhä enemmän. Viime vuonna kestävän talouden innovaatioihin sijoitettiin vajaat 70 miljardia euroa. Uusiutuvaa energiaa hyödyntävään teknologiaan sijoitetaan 3. eniten rahaa maailmassa. Edellä ovat vain internetiin ja bioteknologiaan liittyvät hankkeet. Tiedot käyvät ilmi yhdysvaltalaisen World Watch-instituutin maailman tilaraportista. Ja sitten kotimaan säätietoihin. Vaihtelevaa ja tuulista säätä on luvassa. Maan lounaisosassa saadaan tänään vettä tai räntää ja maan pohjoisosassa sataa lunta. Etelä-Suomessa on plusasteita ja pohjoisessakin jäädään 7 pakkasasteeseen. Huomenna maan eteläosassa voi tulla vesi- tai räntäkuuroja, maan keskiosassa sataa monin paikoin lunta. Lämpötila vaihtelee etelän muutamasta plusasteesta pohjoisen -12 asteeseen. Ajokeli on huono tai erittäin huono varoituskartalle merkityillä alueilla ja merialueilla on kovan tuulen varoituksia. TV-uutisia seuraavan kerran kello 17. Näkemiin. Lauantai-suoran vieraksi tulee peruspalveluministeri Paula Risikko. Alkoholinkulutus on noussut ennätyslukemiin, asiantuntijat soittavat hätäkelloja, mitä tekee hallitus. Peruspalveluministeri Paula Risikko lauantai-seurassa lauantaina kello 10.05.